Turun ydinkeskustassa sijaitseva kokenut hammaslääkärikeskus tarjoaa sinulle ja perheellesi asiantuntevaa ja ajanmukaista hammashoitoa. Tarjoamme palveluita kaiken ikäisille perushammashoidosta vaativampiin erikoishammashoidon toimenpiteisiin. Hammaslääkärin vastaanotolle meno voi hieman jännittää iäkkäämpääkin ihmistä, eikä mikään ihme. Hammaslääkärin vastaanotolle tyypilliset tuoksut, hoitokoneiden hurinat ja muu ympäristö synnyttävät meissä erilaisia tuntemuksia ja mielikuvia. Moi moi! Olkaa hyvä. Kiitos. Meillä sinusta pidetään hyvää huolta. Meillä olet hyvissä käsissä. Turvallisuus ja korkea hoidon taso ovat meille tärkeitä. Panostamme osaamisen kehittämiseen ja hyödynnämme alan uusinta tekniikkaa. Käytössämme ovat muun muassa nykyaikaiset hammaslaser- ja Serec 3D-laitteistot. Myös asiakkaiden viihtyvyyteen halutaan panostaa, lapsiakaan unohtamatta. Mitähän tuolla tapahtuu? Voisikohan sinne vähän kurkata? Hampaiden kuvantaminen tapahtuu nykyään digitaalisena ja kattavimmat kuvaukset toteutetaan koko hampaiston tallentavalla kuvauslaitteella. Suuhygienistipalvelumme ovat osa kokonaisvaltaista hammashoidon tarjontaamme ja täydentävät myös tavallisesti hammaslääkärin tekemää työtä. Suuhygienistimme poistaa värjäytymiä, puhdistaa hampaiden pinnat, kiillottaa vanhat paikat sekä poistaa hammaskiveä vaikkapa ultraäänen avulla. Suuhygienisti on myös esteettisen hammashoidon asiantuntija, joka tekee ammattitaidolla esimerkiksi hammaskorujen laittoa tai hampaiden valkaisutoimenpiteitä, kaikki hymysi parhaaksi. Hyvä. Kiitos paljon. Ole hyvä. Jokohan mummi olisi valmis. Mitenköhän niillä oikein meni? Hyvin varmaan. Kiitos.